88 vuonna Tampereen teatteri tuli tähän evakkoon ja sitä kautta tajuttiin, että tässähän voi järjestää kaikenlaista kulttuuritapahtumaa. Sitten Elävän musiikin yhdistys alkoi pyörittää. Tämä olisi muuten purettu jo varmaan aikoja sitten ja tässä olisi joku tornitalo tilalla. Mä oon täällä kohta 30 vuotta ollut talossa jo ja tämähän oli pelkkä keikkapaikka silloin. Täällä ei ollut silloin ollenkaan mitään päivätoimintaa eikä ollut myöskään yökerhoja. Oli pelkästään keikat ja sitten keikoilta lähdettiin aina jatkoille sekä henkilökunta että soittajat doorikseen. Vuosituhannen vaihteessa sitten vaihtui omistajat, että tuli lounasta ja yökerhot alkoi pyöriin. Mä päädyin Tullikamarille töihin alun perin DJ:nä 2005 tai 2006 ja niihin aikoihin mä aloin myös buukkaamaan tuossa naapurissa olevaa kulttuuritalo Telakkaa ja sitten kun mä olin sitä noin 10 vuotta tehnyt, niin sitten tämä Tullikamarin yrittäjä Tero Viikari kysyi, että olisin mä kiinnostunut buukkaamaan myös tätä Tullikamaria. Kun mä muutin Tampereelle, niin sanoin, että joku päivä mä vielä tuun olemaan täällä töissä. Ja 3 vuotta meni ja sitten olen täällä töissä. Kaikista voimakkain muisto on noin 18-19-vuotiaana lukiolaisena, kun kävin lukuisia kertoja täällä bailaamassa, erityisesti klubin puolella ystävien kanssa. Mä oon työskennellyt täällä järjestyksenvalvojana ja häirintäyhdyshenkilönä useita kertoja. Ihania muistoja on kyllä paljon.